pistesijoille? No kyllä täytyy sanoa, että muutama kuukausi sitten vielä, niin ei tosiaan tämmöisiä odotuksia ollut, mutta kyllä sitten kun tämän kisapaikalla päästiin ja nähtiin starttilistat, niin kyllä siinä niin heräsi se mahdollisuus, että siinä tosiaan on mahdollisuuksia. Sinullahan oli tosiaan vielä muutama kuukausi sitten varsin risainen harjoitusjakso, että vasta 2-3 viikkoa ennen kisoja olet saanut keskittyä oikein kunnolla. No joo, mulla tosiaan keväällä iski aikamoisen pahaa ylikunto ja se harjoittelu oli tosiaan sitä sun tätä siinä. Ja sitten oikeastaan 2 viikkoa ennen vasta näitä kisoja, niin se rupesi kunnolla irtoamaan ja niin olin kyllä tosiaan niin hyvän fiiliksen sit loppujen lopuksi sain tähän kisaan, että ei siinä mitään. Oliko tuo yhteistuloksesi sitä luokkaa, mitä itse ennakoit ennen kisoja? No kyllä mä laskin niin, että mulla olisi ollut siihen 310 mahdollisuudet. Et se kaatui sit lähinnä tuohon tempaukseen. Se tietenkin oli pieni pettymys. Kun ensimmäinen tempausyritys epäonnistui, niin tuliko Soulin tapahtumat mieleen? No ei siinä oikeastaan mitään paniikkia tullut ja eikä siinä oikeastaan kerkeä ajattelemaankaan mitään semmoisia asioita. Siinä vaan keskittyy uudestaan ja melkein niin että että se rauta olisi jopa mennytkin, niin sitä rupeaa uudestaan keskittymään. Kun 4 vuotta sitten Soulissa olimme vastaavassa tilanteessa, niin silloin tunnelmat olivat hieman murheellisemmat. Mistä se kipinä taas sitten löytyy jatkoon? No kyllä suurin syy oli se, että mä en halunnut lopettaa semmoiseen katastrofiin. Että kyllä se siitä lähti. No aiotko nyt sitten lopettaa? Ei uskalla sanoa vielä mitään. Onneksi olkoon joka tapauksessa, Jouni, iloinen yllätys.